Moi! Tänään tehdään yrttimaustettuja puolikuivattuja tomaatteja airfryerilla. Puolita noin 3 dl kirsikka- tai miniluumutomaatteja. Sekoita niihin hieman kasviöljyä ja mausta suolalla. Lata tomaatin puolikkaat airfryerin koriin leikkuupinta ylöspäin. Paista sen jälkeen airfryerilla 115 asteessa 60 minuuttia. Laita vielä lämpimät tomaatit tiivisti sulattavaan astiaan, lisää hieman öljyä ja mausta basilikalla tai timjamilla. Anna maustua ja säilytä tomaatit kylmässä. Puolikuivatut tomaatit sopivat esimerkiksi tapaksiin, lisukkeeksi tai salaatteihin.